Vuonna 1995 Suomi ei voittanut ainoastaan MM-lätkää. Silloin Pekka Haavisto vei vihreät ensimmäistä kertaa hallitukseen ja ilmastonmuutoksen torjunta mainittiin historian ensimmäistä kertaa hallitusohjelmassa. Kun Satu Hassi oli ympäristöministerinä vuosituhannen vaihteessa, Suomi laati suunnitelmat Kioton ilmastosopimuksen toteuttamiseksi. Vuosikymmenen lopussa otettiin vihreiden ansiosta uusiutuvan energian tukeen mukaan myös tuulivoima, vaikka muut eivät ehkä uskoneet silloin vielä sen potentiaaliin. Seuraava ympäristöministeri Ville Niinistö sai aikaan Suomen ensimmäisen ilmastolain. No kuluneella hallituskaudella ilmastonmuutoksen torjunnan vauhti on vain kiihtynyt. Hallitusohjelmassa asetettiin tavoite hiilineutraaliudesta vuonna 2035. Ja vuosi sitten budjettiriihessä alettiin todella toimiin. Teimme ilmastotyöhön miljardiluokan panostukset, uudistimme energiaverotusta ja suuntasimme uudelleen teollisuuden tukia pois saastuttamisesta ja kohti ilmastotoimia. Aloitimme turpeen energiakäytön alasajon ja tuimme öljylämmityksestä luopumista. Aloimme rakentaa raiteita ja pyöräteitä entistä enemmän. Olennaista on se, kuinka monta hiilidioksiditonnia ilmakehään päästetään. 11 megatonnia on se määrä, jonka verran päästövähennyksiä tarvitaan hiilineutraaliuden saavuttamiseksi. Noin puolet tästä 11 megatonnista on jo päästökaupan piirissä ja hyvää vauhtia hupenemassa. Nyt teimme päätökset, joilla jäljelle jäävästä puolikkaasta päästään toivottavasti eroon ja Suomesta tulee hiilineutraali vuoteen 2035 mennessä. Panostamme yli 500 miljardia puhtaisiin ratkaisuihin. Lisää merituulivoimaa ja geotermistä lämpöä, sähköautoja ja entistä nopeampia toimia liikenteen päästöjen vähentämiseksi. Mutta ilmastotyö ei tietenkään pääty tähän. Vaikka me ollaan sovittu tarvittavista toimista, on edelleen varmistettava, että ne toteutetaan niin, että päästöt todella vähenee suunnitellusti. Tässä työssä me tarvitaan ilmastopaneelia, ilmastoliikettä ja ihan kaikkia kansalaisia ja yrityksiä. On meidän tehtävämme varmistaa, että myös tulevilla sukupolvilla on elinkelpoinen maapallo.